Jos vaikkapa pikakirjeitä jaettaisiin tällaisella pelillä, postinjakajaksi saattaisi olla tunkua. R on golfmalliston ripeintä tarjontaa, jonka saa nyt siis myös farmarina. Kuljetuskyvyn ja suorituskyvyn yhdistäminen ei sinänsä ole uunituore idea, mutta Volkswagen on kieltämättä kasannut menevän paketin. Golf R-variat on kiistatta isojen lukujen auto. Tehoa tasan 300 hevosvoimaa, vääntöä 380 Nm ja tavaratilaa 605 litraa, kun takaistuimet ovat istumakäytössä. R300 heppaa majailevat 2-litraisessa bensaturbossa, josta ne tarvittaessa laukkaavat esiin kiidättäen auton 0-100 valmistajan lupauksen mukaan 5,1 sekunnissa. Voima siirretään tiehen 6-portaisen kaksoiskytkin vaihteiston ja neliveron avulla. Alusta on ajettavuuden nimissä parikymmentä milliä matalampi kuin normaali variantissa. R:n tunnusmerkkejä ovat normaalia massiivisempi keula, 18-tuumaiset pyörät sekä kaksoiskseenonit. Ulkoisesti R:ää voi yrittää tunnistaa myös etsimällä näköpiiriin kromin ja mattametallin sävyjä kattokaiteista, ulkopeilien koteloista sekä 4 pakoputken päästä. Mukavuusvarusteista voisi mainita vaikkapa avaimettoman sisäänkäynnin ja käynnistyksen. Pakettien toimittaminen perille on siis tehty aika mukavaksi. Vaikka R-variantissa onkin reilusti kuljetuskykyä, on ajettavuus ja suorituskyky tietysti se tämän auton juttu. Ajettavuutta edistetään muun muassa progressiivisella ohjauksella, jonka ansiosta ratin kierroksia laidasta laitaan on vain 2,1. Muutaman moottoriradalla ajetun kierroksen perusteella R on paitsi mukavan ruudikas, myös looginen käsitellä. Ajokäytös on hyvin neutraalia, vaikka autoissa olleet normaalirenkaat tekivätkin pidon loppuessa menosta välillä puskevaa. Pienellä yrittämisellä R saa lievästi yliohjaavaksi, jolloin mutka-ajo on maukasta. Ja osa hauskuttaa myös äänimaailma, jossa on tummaa sporttisuutta ja R:stä löytyvä race-ajomoodi kytkettäessä myös sopivan räkäistä terävyyttä.